Nyt ollaan testattu SmartROC CL noin kuukausi. Testi jatkuu vielä noin 1,5 kuukautta. Vaikutelma koneesta on oikein hyvä. Se on helppo käyttää. Ohjaimet on kaikki uusittu täysin. Erittäin nopeasti tuli kaikki tutuksi. The SmartROC CL started with a need from our customers, from our mining customers, that they wanted lower their cost for the total drilling operations. From the customer, it's not only to lower the cost, it's also to be flexible. So still, when it's very, very powerful and have a very good penetration rate for large holes, it can still drill down to 115, that is rather small holes. We have the rig drilling in Finland, and that is both for its very harsh environment to test on, and then also that site have both soft formation and very, very hard formations in the same site. Siilinjärvellä haasteena on talvisin pakkanen. Kesäisin meillä on kosteita, märät kivet tuolla, että se luo omat haasteensa reiän tekoon. Kone toimii 2 vuorossa tuotannon mukana ja kummaltakin porarilta on tullut hyvää palautetta koneesta. Muun muassa polttoaineen kulutus on noin 30% pienempi kuin mitä näissä meidän aikaisemmissa FlexiROC C65. Tämä automaattinen poraus ja purku, se on myös ollut oikein toimiva kyllä. Että se auttaa kuitenkin, että jos tulee uusia porareita, niin auttaa nopeammin pääsemään tuohon koneeseen sisälle ja käyttämään sitä laitetta. Hytti on todella hiljainen, miellyttävä tehdä töitä. Uutena on tullut kaikki portaattomat säädöt ajonopeuksiin. Hyttiin kompuran säätömahdollisuudet, ei tarvitse juosta ulkona säätämässä puhalluspaineita. Kaikki tämä on tosi iso edistysaskel meille porareille. Tosiaan 10 vuotta on kokemusta tuosta Coprod-kalustosta. Ollaan käytetty sitä kaikissa Atlas-malleissa. Etuna on se, että reiät on suoria. Se on erittäin käyttäjäystävällistä. Se on helppo jatkaa ja purkaa reiästä pois. Kestävyys on hyvä. Todella, mikä säästää sitten paljon huoltomiehienkin vaivaa, ei tarvitse olla vaihtamassa putkia ja kalustoa koko ajan. Että 3 kuukauden välein noin vaihettaan putket. Että koneet pysyy töissä, ei tarvitse korjata kaluston takia. Todella mielenkiintoista nähdä, miten uuden SmartROCin kanssa käy. Automaattiporaus tuli nyt lisää ja varmasti säästää kierteitä ja inhimillisiä virheitä jää pois, kun automaatti hoitaa poraamisen ja purkamisen. Vaikuttaisi ainakin henkilökohtaisesti näyttää oikein lupaavalta jatkossakin tämä vaunu.